minä kutsun tätä ekstaasinaruksi. Tunkemme käden tästä lenkistä, näin. Otamme tukevan otteen B ja sitten vasta purasemme tätä nakkia. Ja ekstaasinaru estää kaatumisen. Kas näin. Syyskuuta 1983 Valkokankaille ilmestyi 8. Uuno Turhapuro-elokuva nimeltään Uuno Turhapuro muisti palailee pätkittäin. Nimensä mukaisesti se on jatkoa edellisvuoden elokuvalle, mutta ei suinkaan suoraan. Edellisen elokuvan viimeisillä minuuteilla Uuno menetti jälleen muistinsa, mutta tässä muistinmenetystarina saa jatkoa vasta puolen tunnin jälkeen. Uuno kompuroi sohvalta noustessaan ja iskee päänsä lattiaan. Hetken päästä hän uskoo taas olevansa nainen ja odottamansa vuoristoneuvos Voldemar Carolus Jalmari Elmeri Amadeus Tuuran lasta. Ennestään heillä amneesia Uunon mukaan on jo yksi lapsi. Tämä selittyy sillä, että Uunon vaimo Elisabeth otti vauvaikäisen kaimansa hoitoon ja lähti kauppaan. Ennen tätä hän herätti Uunon päivätorkuiltaan ja käski hoitamaan lasta. Vaimon lähdettyä Uuno löi päänsä ja sisäryntävä Tuura vakuutti kysyttäessä olevansa Elisabetin isä. Katastrofi oli valmis. Tällä välin neuvostoliittolainen kauppavaltuuskunta tulee Suomeen sopimaan vuoristoneuvoksen kanssa miljardikaupoista. Odottava Uuno hurmaa raskausmahoineen ja kauppa saadaan kuin saadaankin alulle. Lusikkansa soppaan työntää myös Härski Hartikainen ja Sörselsön. Potkut saaneet Uunon hulttiokaverit viettävät yön opiskellen kielikurssina Venäjää ja heidän tulkkausapuaan tarvitaan Suomen ja Neuvostoliiton välillä kauppoja solmittaessa. Ikävä kyllä heidän kurssinsa oli muuten onnistunut, mutta vain Hartikainen oppi puhumaan venäjää ja Sörselsön ymmärtämään. Krotsni, maratas nimi tärä shuskini kama borusnitas. Da! Mitä mä sanoin sille? No sinä sanoit, että sinä puhut venäjää, mutta et ymmärrä. Ja että minä taas ymmärrän, mutta en puhu. Hyvä, just niin mun pitikin sanoa. Mitä se sanoo? No hän kysyy, että ruvetaanko me heille tulkeiksi. Da. Ennen tulkin tehtäviä ehditään pitää kurssijuhlat Stadikan uimastadionilla. Pellehyppääjänä 50-luvulla kunnostautunut Simo Salminen pääsee näyttämään pellehyppytaitojaan kurssikavereina maanneen naisryhmän edessä. Edellisen kerran Salminen pääsi parasvaloihin hyppyjen kautta Häpy Endkö-elokuvassa. Paha vain, että paikalle lehahtava Sörselssonin vaimo yllättää miehensä kurssikavereiden samalla antaessa tälle hierontaa, ja Elvira-vaimo onkin kovin skeptinen miehensä Venäjän opiskelujen suhteen. Avioerotuomarin pakeillehan siitäkin päädytään. Kenties tässä on selitys Sörsselin aikaisempiin moniin sukunimiin. Erojahan tulee toisensa jälkeen eri elokuvissa, ja kenties mies uudelleen avioiduttuaan on aina ottanut uuden eukon sukunimen. Härskin ja Sörsselin ympärille sitoutuu myös elokuvan ehkä ikimuistoisin kohtaus. Vaikka jälkimmäinen onkin suht hyvin parantunut edellisen elokuvan aiheuttamasta hermojen ristiin menosta, tarvitsee Sörselssonin ottaa viinahuikkaa tasaisin väliajoin ihan lääkkeeksi. Heikki Kinnusen näyttelemä raittiusravintolan tarjoilija ei tietenkään usko, että kenelläkään olisi pokkaa omien viinojen kanssa tulla ravintolaan naukkailemaan. Vetoa lyötyään tarjoilija nostaa kirkkaan pullon huulilleen ja äkkää tavaran olevankin luultua väkevämpää. Ei auta kuin vetää pullo pokkana naamariin ja tokaista. Mitä minä sanoin? Vettähän siinä vain oli. 200 markkaa rikkaampana tarjoilija esittääkin lopputyöpäivän selväpäistä. Kaksikon ansiosta on kauppavaltuuskunnan kanssa saatu myös Tuntemattoman sotilaan jatko-osa vireillä ja Karjalan palauttamisestakin on puhetta. Kaikki kuitenkin menee läskiksi, kun Sörselssonia ehdotetaan rock'n'rolliin, koska tämä on lyhyt ja lihava. Sörselsson suuttuu ja riidan jälkeen kaikki sopimukset pistetään jäihin. Myös Tuuran kaupat uhkaavat mennä puihin, ellei Uuno matkusta tämän vaimona Moskovaan. Turhapuro yrittää kyllä, mutta myöhästyy junasta kohtauksessa, joka muistuttaa Veskuloirin elokuvadebyytin Mikko Niskasen Pojat-elokuvan loppukohtausta. Tuntemattoman sotilaan jatko-osa ei toteutunut, eikä myöskään muisti palailee pätkittäin leffan lopussa mainostettu Uuno Leningradin lemmikki-elokuva. Kyseessä olisi Pede Pasasen vitsi ja hyvä niin. Vaikka tällä elokuvalla tähtihetkensä onkin, niin jäi se kuitenkin aika hajanaiseksi kokoelmaksi vitsejä. Myöskin muistinmenetysjuoni oli nopeasti loppuun kaluttu, itse asiassa jo edellisessä elokuvassa. Katsojistakin katosi miltei 20 000 edelliseen pätkään verraten. Tutun tekijäkaartin ohella elokuva työllisti myös monia muita turhiskasvoja.
Aapo Vilhunen toimi valintamyymälän kassana, Juhani Kumpulainen autokorjaamon omistajana, Arno Sulkanen työjohtajana, Mirjam Himberg sanomalehti uutisen lukijana, Pekka Autiovuori hengenpelastajana sekä Ville-Veikko Salminen lääkärinä. Jo mainittu Uno-debyyttinsä tekevä Heikki Kinnunen esittää juopuneen tarjoilijan lisäksi parrakasta miestä elokuvan alussa. Ohjaaja Ere Kokkonenkin vilahtaa taas kameran edessä kielikurssin johtajana. Pasanen teki kesällä 1983 merkittävät kaupat, sillä hän myi kaikki TV- ja elokuvayhtiöidensä osakekannat MTV:lle, myyden samalla myös oikeudet omiin elokuviinsa. Samalla Speden kaikki näihin lukeutuvat 8 osakeyhtiötä liukenivat yhdeksi isoksi. Pasanen jatkoi toimitusjohtajan pallilla ja saneli ehdoksi, että Ere Kokkonen oli saatava MTV:n viihdepäällikön paikalta tuotantopäälliköksi Spede-yhtiöihin. Tämä kävi Erelle paremmin kuin hyvin, joskin jokaisesta leffasta oli jatkossa tehtävä sopimus erikseen, sillä niiden kädenpuristuksen varaan jättäminen oli kantapäin kautta todettu huonoksi ratkaisuksi. Toisena ehtona Kokkosella oli, että mikäli Turhapuro-elokuvia vielä tehtäisiin, Ere käsikirjoittaisi ne. Samoihin aikoihin, kun Ere alkoi pohtimaan Uuno Turhapuron tulevia kuvioita, nähtiin Uuno muutaman kerran television puolella. Spede-showsta aikoinaan siinnyt hahmo oli tietenkin oltava mukana, kun sketsisarja koki paluun tammikuun 20. päivänä vuonna 1984. Tässä vähän epäuunomaisessa sketsissä Turhapurojen pariskunta matkaa lentokoneessa ja perheen päällä tuntuu olevan turhankin paljon asiaa lentoemännälle. Maaliskuun ohjelmassa nähtiin vähän tutumpaa dialogia pariskunnan välillä sketsissä, jossa Uuno selittää makuuhaavakellosta. Katsopas tämä digitaalinen makuuhaavakello, niin se tuntee minun nämä fysikaaliset ominaisuuteni niin hyvin, että se aina aika ajoin pirahtaa ja silloin minä ymmärrän kääntää kylkeä. Ja mitä sanot lopputuloksesta? Täydellinen. Kato, selkänä. Ei minkäännäköistä makuuhaavaa, ei edes pientä pykimää. Kumma kyllä nämä jäivät Uuno Turhapuron ainoaksi esiintymiseksi uuden Speden shown aikana vuodesta 1984 vuoteen 1987. Uuno sopi paremmin Valkokankaalle ja sen todisti viimeistään seuraava elokuva. Uuno, älä mene. Se erohan oli sellaista leikkiä. Kai sä nyt leikin ymmärrät. Kato nyt, se eropaperi on nyt revitty. On se mahtuttoman leikkisä miestä appiukko.